No. Joo. Mulla saattaa olla tikku aski. Panepa siihen vieri. Varastu mulla tie. Siellä on valo varastu. Mulla on. Tältä samalta tieltä pikkusen matkaa eteenpäin. Ja löytyy lisää vielä näitä karhun jälkiä. Joo, tästä löytyy kahdet jäljet. Siinä on nuo pienemmät jäljet, on naaraan jäljet ja täällä on sitten isommat jäljet, on tuota niin Pertti, sillä tätä maisemaa.